Terve, mä oon opettaja H ja mä kerron kuinka asiat on. Jos meillä olisi tehtävänä jakaa joku A, B kannassa määritelty vektori kahden muun vektorin suuntaisiin komponentteihin, niin se mitä me yritetään tehdä on se, että me esitetään tämä pyydetty vektori jonkinlaisena summana, jossa pelissä on tämä vektori ja tämä vektori. Eli käytännössähän tämä tilanne tarkoittaa siis sitä, että jos meillä on tossa tämä vektori miinus 2a plus 12b, niin tämä pitäisi pystyä esittämään jotenkin niin, että mennään tuon vektorin a plus b suuntaisesti jonkun matkaa. Eli toisin sanoen me kerrotaan sitä jollakin reaalisella vakiolla, tuota vektoria a plus b. Ja vastaavasti sitten jatketaan sieltä eteenpäin jonkun verran vektorin a miinus b suuntaan. No, miltä tämä siis näyttää? Tämä näyttää siltä, että miinus 2a plus 12b on yhtä kuin, niin kuten kuvasta näkyy, r kertaa a plus b plus s kertaa a miinus b. Ja tää r ja s, jotkut kertoimet, mitkä me kohta saadaan tätä puristettua ulos, niin ne on yksikäsitteiset kertoimet. Tää homma pitäisi onnistua ja pitäisi onnistua täsmälleen yhdellä tavalla. No, siirrytään vähän termejä vielä tuolta toiselta puolelta. Eli kirjoitetaan miinus 2a plus 12b muotoon r plus s kertaa a ja r miinus s kertaa b. Ja koska alussa määriteltiin a ja b erisuuntaisiksi vektoreiksi, ne ovat siis kantavektorit, ja kantavektoriesitys on yksikäsitteinen, mikä muuten sivumenen sanana on hyvä kirjoittaa tähän näkyviin tähän vastaukseenkin. Kantavektorissa on yksikäsitteinen, joten se mikä on a-kerroin vasemmalla pitää olla sama kuin a-kerroin oikealla, ja se mikä on b-kerroin vasemmalla pitää olla b-kerroin oikealla. Eli saadaan yhtälöpari miinus 2 on r plus s ja 12 on r miinus s. Yhtälöpari, johon sitten on monenlaisia tapoja ratkaista se. Mun mielestä yksinkertaisin tapa ratkaista se on huomata, että r on 5 s on miinus 7. Eli miinus 2a plus 12b on 5 kertaa a plus b miinus 7 kertaa a miinus b. Näin se on.